No niin, tuli otettua etuneen hallittomasti tuosta alhaalta. Tuossa oli lunta, niin perkeleesti se lähti luistamaan, että sinne mentiin. No ei vauhtia ollut varmaan joku. Tässä näkee, kato, kun se on vetänyt sivut. Olisiko vauhti ollut joku 10? Nostetaanpa pystyyn. Saa nähdä, saanko me pystyyn. No kyllä se pitää nousta. Voi siinä käsi. No niin, tulipa tuokin harjot otettua. Lähdetäänpä kuvaamaan tuota koskikarraa.